Hei siellä, mun nimi on Marko Bjurström. Jos multa kysyy, että mikä mun työ on, niin mun työ on oikeastaan tunnelman luoja, innostaja, mahdollistaja. Se on se, mitä mä oon tehnyt nyt 40 vuotta. Se tuntuu aika ihmeiseltä, että 40 vuotta saanut innostaa ihmisiä voimaan paremmin ja jotenkin näkemään niitä olennaisia asioita arjessa ja keskittymään siihen, että millä tavalla voi luoda semmoista tunnelmaa ympärilleen, että asiat onnistuu. Mä tykkään puhua paljon, kertoa esimerkkejä omasta elämästä, kun kaikki on saatu koettua. On saatu olla siellä kaiken maailman ihme härpäkkeiden huipulla ja miettimässä pyörityksessä, mutta meillä asiat on mennyt myöskin vähän päin mäntyä. Kaikesta on kuitenkin selvitty. Mä uskon ihmisiin, mä uskon ihmisten välisiin kontakteihin, kommunikaatioon, aitouteen ja siihen, että kaikissa meissä on hirveän paljon enemmän hyviä asioita ja osaamista kuin me itse oikeastaan uskotaankaan. Esimerkki tulee tietenkin sieltä teatterin puolelta, TV:n puolelta, mutta enimmäkseen arkielämästä, bisnesmaailmasta, niiden ihmisten kohtaamista, joita tähän vuosiin on mahtunut kymmeniä, ellei satoja tuhansia. Ja jos mä tosiaan jotenkin kiteyttää tätä mun juttua, niin kyllä se on se, että mitä mä voin sanoa, mitä mä voin jättää sanomatta, mitä mä voin tehdä tai jättää tekemättä, jotta mä voin auttaa sua olemaan parempi versio itsestäsi.